Tiesitkö, että suurin osa tapaturmista tapahtuu kotona tai vapaa-ajalla? Mitä luulet, osaatko auttaa hädän hetkellä? Keittiössä ja kokatessa on riskejä loukata itseään. Saada esimerkiksi haavoja tai palovammoja. Kiivetessä tavaraa ylähyllyltä tai alahyllylle kumartumisessa on omat riskinsä. Suurimpaan osaan vahingoista on kuitenkin syynä kiire. Vapaa-ajan harrastuksissa on myös riski loukkaantumiselle. Tiesitkö, että kaatuminen ja putoaminen on yleisin syy aivovammaan? Kipu voi yllättää kenet vain. Samoin sairaskohtaus. Miten toimia näissä tilanteissa? Voit päivittää ensiaputaitosi helposti nettikurssilla. Voit katsoa napakat videomuotoiset oppimateriaalit. Ajasta ja paikasta riippumatta omalta tietokoneeltasi tai mobiililaitteestasi. Tervetuloa mukaan! Siirry sivulle www.e-a-koulutus.fi. Tutustu eri kurssien sisältöihin ja valitse mieleisesi kurssi. Nähdään kurssilla.